tällä on teidän kanssa Mr. DD. Tosiaan mulla ei ole tullut tänne. Mä oon herännyt ja laitatin siksi. Kolme kautta herva. Ja hervana tuolla siis Unnibussilla tonne Helsinkiin. Ja Helsingistä lähden Eckerön laivalla Finlandialla Tallinnaan. Ja sieltä Hotel Viruun vai jonnekin, en tiedä hotelli. Mutta joka tapauksessa voin pistää sieltä videoa. Tästä videosta tulee ehkä vähän My Day-videon tyylinen. Mä pyrin, ettei se olisi sellainen asiaa. Mistäköhän sitä puhuu? Sitten asia pelistä. Mitä pelejä siis te haluaisitte? Mitä pelejä te haluaisitte? On lopullinen oikea kysymys. Onks Minecraft? Varmaan aika lailla. Tekkit. Rage GTA. Päfä. En mä vaan tiedä. Minecraftissa tekkinis mä en oo missään nimessä hyvä. Jos otatte hyvää pelaaja, niin se ei vastaa teidän odotuksenne tällä kertaa. Tää oli tällainen 2 minuutin vlog. Se on moro.